Ja vasta on taas hyönteistä liikenteessä. Leganasta kuorma-aineesta nyt tulee vielä yksi kuorma. Joo, sitä on. Juhannuksesta se levitti. Ja joo. Miehessä on kauheeta kuin mitä me teimme. Miehessä on virtaa, mutta ei mikrofoneissa taas yllättä. Tuossa tein vähän tuota kaiken näköisiä hommia noilla viikonloppuna. Jäi sitten lattaamatta. Piti jättää vähän tälle hankalaan paikkaan, kun tuota pännyt on kahta puolen tässä. Piti semmonen niinku kullitettu keskitie ottaa. Tähän tää sijainti. Sahalla on pihaa tyhjä ja vielä pitäis tämä viikko sahaa. Tässähän on. Ohjelmahan on aika selvä sillä. Pitäis tukkia ajella mahdollisimman paljon. No ei tästä oo kuin mitä tästä tullut. 10-12 kilometriä. Matkaa niin tuot. Kerkiä jonkun reissun tästä aihe, ja minä olen jo kaksi käynyt tästä hakemassa tuosta. Tuosta on jo tyhjennellyt parin puun väliin. Tässä on melko vaihtelevaa tuota. Oi, puun paikka. Raakaorallisista on, että nouseeko tyhjää vai osalla ei nouseeko tukijalka maasta. Juhannus meni kyllä. Ettenkö sanoisi aika rauhallisesti. Perjantai-iltana muutaman kaljan join jo. Rillasin 4 makkaraa ja siinäpä se oli 9:30 nukkuu. Ei niinkö mitään mainittavaa. Netflixiä tuli katsottua sieltä noita noin. Kolmannen valtakunnan juttuja. Siellä oli uusia dokkareita tullut pari kappaletta. Nepä oli päivän kesti aina kun katsoi sen sarjan läpi. Ihan mukava olla vaan, vaikka keli oli ihan hyvä, mutta en kehan alaa katsoa ulkona liikkumishommia kehittelemään minkäänlaisia. Sunnuntaina kävin Torniossa mutkaa ajamassa sitten. Ihan muuten, ei niinkö mitään ollut.
sen kummempaa tarkoitusta. Se kun vaan lähiajelle. Oho. Siinä on tota, no nyt on tiistaa päivä, niin. Ei ainakaan vielä paatatillaus homma, niin... Kolmelta kun sieltä ei ollut vielä niin maksu tullut, vaikka on kuitti laadettu siitä, mutta ei ole vielä ainakaan mulla näkynyt niitä maksuja. Jospa ne tulisi. Riippuu varmaan niin pankista, mistä ne lähtee maksut. Viimeksi sillä niitä tuli. Tipahteli pikkuhiljaa, vaikka tästä ei ole viikko, kun minä olen lähettänyt jo maksuhommat. Niin näin, että en tee pikkuisen reskontrahommaa siinä. Tulosti ulos notillaukset ja maksutapahtumat, niin siinä hoksasi, että ei ollut kaikki tullut. Yksä se oli sen kanssa silleen tullut viesti perille, että ei ole maksutiedot mennyt perille. En tiedä, onko tullut nyt. Minä eilen tämän laitan jo ihan niin suoraan. En laittanut vastauksena sitä tietoja, jota pani ihan uutena viestinä kokonaan. Onko tullut Ninnannun? Jospa ne sieltä tuli. Kahvilla ei ne pajatkaan vielä tullut, mitä sitten tähän tulee, vaikka mitään. Niin. Kerkiä vielä tulla ne maksut. Kaikki on tilannut kuitenkin, mitä on tullut tilauksia. Ja uusia tilauksia otetaan vastaan. Mäkin pitäis havukuormaan alkaa kahtelemaan, vaan se ei taida tällä lanssilla olla havuja vielä niin paljon jo pinossa, että sais kuorma. Tämä oli semmonen, mikä tukkisavoite oli. Sahaa tarvii vielä ennen kesälomia niin puita, niin ne tulivat hakkaamaan tähän tämmösen tukkisavoota ennen lomia. Vinssi on saatana kahden ajopäivän jälkeen jo sen kuulonen, niin jos ikinä rasvattu. Sorkkuteitä myöten tai hiekkatietä myöten tuossa aiemmin. Sillepä syöpi hyönteiset melko voimakkaasti.
se menee tonne puomiin sisään niin syvälle, kun se kuuluu tuolta niin ylhäältä tuo ääni. Lähetä taittopuomia tuolta. Tää taittotappia sylinterille. Taittopuomin tappia kuuluu tuo natiina, niin se ei vissi. Nää siihen kokkeeksi pisti ihan normi X1 R-suihkevaseliinien. Se ei pysynyt kuin päivän. Päivänkö se pysyy? Niin no eilisen päivähän se pysyy. Taas kuuluu nauhua ja kitisiä. Missä kohdasta minä osattiin? Viikkoja, viikkoja eikö kaksi päivää, niin sehän pitää alkaa jo valmistautumaan tuota driftingin hommi. Joo, kun minä ihmettelin taas tosiaan sitä majoitushommaa, minä tekin. Ei mukaan löydy taas Seinäjoen ympäristöt on niitä kämppiä silloin, niin eilen katsoin tuota, mikä on se EP Penttilä video, laittoi tuota pikku pätkä, niin se sanoi, että Seinäjoelle, tähän on avattavissa Seinäjoella farmarimessulla, niin siellä oli perkele maatalousnäyttely samaan aikaan. Ei katso ihmekään, että jos tuota kämpät oli taas kiveen alla. No, minne se tarttui tuo koira. Kouralle ja koko käänti nupuut tuolla. Outtoo asento. Vähän niin jaamman tuon lainatusta. Vähän tasoittuu. Ei tarvi mitään ihme tuota.
temppuja tehdään nyt, kun ne tukkimittauksella menee, niin ne ei tarvi alkaa mitään köröjä rakentaa. Huijataksen kameraa. Melkoinen harju tuossa vieressä. Tämä on vähän semmonen tämä näkkäri tästä maastosta, että ei tuota hirveitä vesisatteita kestä tulla, niin se loppuu tuota liikkumiset melko äkkiä täällä. Mennään semmoiselle lervalle tuo pinta, että mikään vähän huillattu. Kovasti on tuttuja lomareissulla nyt. Koska aina on itse töissä. Toiset on meikäläisen nurkilla. Nyt oli yksi kollega Kainuun suunnalta, niin oli ajelemassa tuossa meidän huuteilla. Terveisiä vaan, jos katsotte. Niin se aina on. Sitä on aina itse väärää aikaa lomalla tai vappalla. Silloin ei kukaan jouva mihinkään, kun itse ei joutaisi ja pääsisi. No. Milloin minä kävin sunnuntaina minä kävin Ylitorniolla ajamassa. Mutta niin minä täällä kahta tekoilla on väki uimassa, vaan eihän piru vesi on niin korkealla joessa, että hiekkarantaa se näkyy. Ihmeen korkealla kyllä on vesi. Eikä se noin korkealla tähän aikaan vuodesta ollut viime vuonna. Muista, kun minä vähän.
Puut saa viiä sitten huomenna, joka tulee tänne ajamaan isojen tukkien kanssa. Pikku tukkisahalle saa viiä isoja hittukkia, kun se iso tukkisaha on täynnä puita ja pikku tukkisaha ei on. Kääntyvät nyt tuon isomman tukin sinne. Saa viiä niiden kanssa koosta, kun se menee tukkimittaan. Hommana niin niitä ei tarvitse sen kummemmin eritellä, kun latoo kyytiin mua. Lajittelussa tulee sitten se, että mitä lajia se on. No, mikä siellä on, kun ei mene. Leoka upo. Lyyä samalla lailla maata vasten kuin lastaskissassa, että leuat menee kiinni. Mitä kuvan kaunista kuormaa tuukkana. No, miksi se ei tuota? Oho. Ah, kyytissä ovat. Onko siinä niin tasapitkiä, että ne pystyy tämmöisenä nostamaan kyytiin? Ei mitään se paino tämä ei tule. Joo, minä nyt hoksin pyhän aikana se tämä kanava Instagram-tili, niin sehän oli poistanut se hakkeri kaikki kuvat sieltä ja mitä se oli kirjoittanut sinne, että ei hänellä ole aikaa kirjoitella. Tuossa kokkeilla melkein kaapata takaisin se tili ja jos se kerran nyt luovutti. Saas tutun vanhan tilin takaa. Sillä vielä näkyy kuitenkin 300 seuraajaa olevat, ei sitä kaikki ole. Kaikki ei ole lopettanut sitä seuraamista. Vaikista on kanavaa katsottu ja kun on antanut ohjeet, että lopettaa seuraaminen. Tänne vielä enempi ottaa noita puita tuohon kohdalla, joka tämä eipä tulle. Tässä on pohjapuut, niin on saapinut loput sitten urkkia tuota väärältä puolen puuta. Yhdellä kertaa. Siinä alakas on. Siihen jäänyt kuin vähän reilu nippu tuohon noita pikkutukkiloissa. Thank you.
semmottia tällä kertaa. Se siitä ja loput kirjes, niin että sanotaan. Oli oikeastaan... Pysty puhumaan tuossa hytään kuppeilla. Tuu tänne ötökkä. Niin, hyvä tuuri, että yöllä oli sajellut vissiin vettä täällä päin. Oli niin märkä tämä. Tää kostaa tämä pinta tässä. Tiedässä, kaikkihan tietää tämmöstä kun kuivana, kun tänne ajat, minkälainen se on. Tämä on nytten kun pikiittii. Minä pakan kuseilla ja mopo pensalla. No niin. Nyt päästään. Käyty hyyssikäs. Menee levettiin ötökkäs. Nyrkin kokoinen joku. Nättiä ne hyökkäsi kimppu. Eikä oo Lapilli. Lapillissään ei oo. Juuri nimeksi. Jaa, sehän kaivatti melekoset kuopat tuohon tuo kärry, totta se siitä lähti. On mulla tönkkilukka jo valmiina sen tuossa laiton päälle, että se varmaan on kaikki lukot päällä, kun siitä lähtee. Mitään ei voi jättää sattuman varaan, koska mersu. Hyi saakel. On sitä mahdotonta elukka. Jotta ihan käsittämätön. Hyi. Silmät ja nenä ja suu ja korvat on täällä. Meni tuossa kun oven aukaseen. Siinä tuota. Kerkeä hyökätä kimppu. Näitä tänne on kukkaat tulos. Ei. Mä kirjoitan ite. Povaak yyt. Noo, sehän lähti talumaan, tämä tönkkilukko. Pois, että se ei mene suoraksi. Perskele. No joo, minä patan tuon puhelun, kyllä tulee.